Joo, me annamme aplodit Jeesukselle, Kristukselle, vain ja ainoastaan hänelle. Meidän huomiomme kiinnittyy Jeesukseen. Me katselemme häntä, me ylistämme häntä ja me palvomme vain ja ainoastaan häntä. Me annamme kaiken kiitoksen ja kaiken kunnian vain ja ainoastaan Jeesukselle, Kristukselle, meidän Herrallemme. Katsos, kun Jumala ei jaa kunniaansa toisille. Ei koskaan eikä milloinkaan. Ja tiedätkö, tänäkin iltana, kun me näissä viime hetkissä julistamme sanaa ja tulemme rukoilemaan ihmisten puolesta ja etsimme Herran kasvoja, ihmeitä tulee tapahtumaan. Sairauksia tulee lähtemään. Vihollisen kahleita tulee katkeamaan. Ja tänä iltana Jumalan kanssa jotkut teistä tulette täyttymään uudella viinillä voimallisesti. Varaudu siihen, että Jumala tulee yllättämään sinua voimallisesti. Tämän illan tämä alkuosa on ollut voimallinen, mutta loppuosa. Tässä on sananjulistus välissä ja rukouspalveluun. Me olemme tänä iltana varautuneet siihen, että menkööt vaikka aamuun asti. Me etsimme täällä Herran kasvoja niin, että kärsivä löytäisi avun. Niin, että syntinen saisi vapauden. Niin, että kahleet voisivat katketa Jeesuksen, Kristuksen nimessä ja veressä. Ja niin, että tänä iltana tästä areenasta voi lähteä tuonne Seinäjoen yöhön ja omille paikkakunnille vapautuneita miehiä ja naisia. Vapautuneita poikia ja tyttöjä. Vapautuneita ihmisiä Jeesuksen, Kristuksen nimessä ja veressä. Pastori Martti tuossa sanoi hienosti vähän aikaa sitten, että se oli pastori Kustaavon puheen jälkeen jonkun aikaa, kun olimme ylistelleet, niin hän sanoi näin, että me olemme helluntai-kokouksessa. Halleluja. Ja minua rupesi hymyilyttämään. Nimittäin tänä iltana baptistit näyttivät helluntalaisille, että mistä tulee. Että siellä tuli sana baptisteilta ja ylistysbändi baptisteilta ja täällä me olemme helluntai-kokouksessa. Eräänä päivänä, kun me menemme taivaaseen, siellä ei ole helluntalaisia. No tämä nyt ei ollut mikään profetaalinen sana. Eikä siellä ole muuten luterilaisiakaan, ei sen puoleen. Ei siellä ole baptisteja, eikä vapaakirkollisia, eikä metodisteja, eikä uuskarismaatikkoja. Vaan eräänä päivänä taivaassa on vain ja ainoastaan Jeesuksen verellä pestyjä syntisiä. Vain ja ainoastaan Jeesuksen verellä pestyjä syntisiä. Ja tänä iltana, minä jo tässä vaiheessa, mulla on sellainen, voisiko sanoa, että Jumala antama strategia. Aina kun alan saarnata sanaa, niin minä aloitan se alttarikutsusta. Ja tänä iltana tämän sanoman loppukohta on se, että minä Jumalan palvelijana, evankeliumin sanan julistajana kutsun sinua pelastukseen, joka et tunne vielä Jeesusta. Eilen katselin ja kuuntelin ja laskeskelin, niin eilen illalla 18 antoi elämänsä Jeesukselle täällä iltakokouksessa. Sateissa 7 ja nuorten kokouksissa tuli useita myöskin uskoon. Taivaassa on ilo. Ja tiedätkö, tämän illan huippuhetki on se, kun sinä saat antaa elämäsi Jeesukselle, Kristukselle ja voit saada syntisi anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Sinua kutsutaan tänä iltana pelastukseen. Ja vaikka me tulemme rukoilemaan hengen täyteyden puolesta, vaikka tulemme rukoilemaan sairauksista paranemisen puolesta, vaikka tulemme pyytämään Jumalan apua mitä erilaisimpiin ihmiselämän asioihin, niin kaikkein tärkein on se, että saarnan lopussa esitän sinulle kutsun, joka et Jeesusta tunne. Että sinä voit avata sydämesi hänelle. Ja siinä vaiheessa pyydän, kun muut ovat silmät kiinni rukoilemassa, esitän sinulle kutsun tehdä päätöksen. Jeesus, täällä minä olen. Tule minun sydämeeni asumaan. Anna minulle minun syntini anteeksi. Ja pyydän sinua siinä vaiheessa eri puolilla salia nosta kätesi korkealle merkiksi. Ja sitten me rukoilemme täällä yhdessä sinun puolestasi. Ja tänä iltana Jeesus pelastaa sinut.
lähdet muuttuneena miehenä ja muuttuneena naisena pois tästä tilaisuudesta. Ja sitten tilaisuuden lopussa kutsun kaikki rukouspalveluun. Kaikki! Sano naapurille jo, mennäänkö jo? Me tiedämme, että Jumala toimii ja Jumala ilmestyy. Me tiedämme, että kun me palvomme Jumalaa, niin palvonnan aikana kirkkaus laskeutuu. Tänäkin iltana on ollut valtavaa palvoa Jeesusta. Valtavaa katsella hänen kirkkauttansa. Ja aina kun me unohdamme hetkeksi itsemme ja alamme ylistämään Jeesusta, niin siinä ilmapiirissä, kirkkauden ilmapiirissä meidän sielumme hoituvat. Eikö ollut mahtava kuulla paimenen ääni, pastori Gustavo, kun puhui meille näitä alussa tätä Jumalan sanaa. Siellä kaikui hyvän paimenen ääni. Istuin silmät kiinni vaan tuossa ja ymmärsin sen, että nyt Pyhä Jumala pastori Gustavon kautta vuodattaa hoitavaa balsamia monien sydämeen. Vuodattaa sellaista huolehtivaa, lämmintä balsamia sinne sydämen haavoihin. Ja sinua rakastetaan, sinusta välitetään, sinua vahvistetaan. Halleluja. Mutta tänä iltana nyt tässä vaiheessa sain erikoisen kimmokkeen tuossa. En ole koskaan sanonut tällä tapaa, enkä nyt halua dramatisoida, mutta joskus Jumala antaa jonkun kimmokkeen, että sinä löydät sen viimeisen hengen viritystason. Ja tuossa kun minä istuin, niin mulla oli jo saarnanuotit valmiina, teksti oli selvillä. Mutta yhtä äkkiä tuli tällainen ajatus, että Marko, mitä tekisit, jos tämä olisi sinun viimeinen iltasi ja huomenna minä muuttaisin taivaan kotiin? Ei mulla ole mitään suunnitelmia sen asian suhteen. Lähinnä sanon, kun täällä perheeni on paikalla, niin lapsukaiset tuolla paniikissa. Elän pitkään ja hartaasti Herran nimessä. 90-vuotiaana kiikumme tuolla, kuka tietää, vaikka Hyllykalliolla. Elisan kanssa siellä kiikkustuolissa ja nitroa pistelemme. No toivottavasti ei laiteta nitroa poskeen, mutta siellä kiittelemme Herraa. Mutta ajattelin näin, että mitä tekisit, jos huomenna muuttaisit taivaan kotiin? Minä tiedän. Ja se on tässä. Minä kääntyisin Elisan puoleen ja sanoisin, minä rakastan sinua. Sitten kääntyisin Oskarin puoleen ja sanoisin, minä rakastan sinua. Saaran puoleen, minä rakastan sinua. Ja Viljamin puoleen, joka jossakin on veättelemässä täällä, sanoisin, minä rakastan sinua. Ja sitten sen jälkeen tekisin juuri sen, jonka nyt nämä seuraavat noin puoli tuntia tulen käyttämään. Minä saarnaisin niin kovaa ja niin hartaasti ja niin kirkkaasti ja niin selkeästi Jeesusta, Kristusta ristiinnaulittuna. Ja tämän illan teksti on tässä. 1. Korintolaiskirje, luku 1 ja 23. Me saarnaamme ristiinnaulittua Kristusta. Me saarnaamme ristiinnaulittua Kristusta. Ei ole mitään muuta sanomaa, johonka niin voimallisesti Jumalan taivas yhdistyy ja Jumalan taivaan voimavarat yhdistyvät kuin sanoma ristiinnaulitusta Jumalan pojasta, Jeesuksesta, Kristuksesta. Oi katso Jumalan karitsa, joka pois otti maailman synnin. Oi katso ristillä riippuva Jumalan poika. Ja tämä Jeesus Kristus, tämä sanoma, josta apostoli Paavali sanoi, me saarnaamme ristiin naulittua Kristusta. Tässä sanomassa on 4-kantainen voiton sanoma. Ja ensimmäinen ulottuvuus on se, että Jeesus Kristus, ristiin naulittu Kristus on synnin voittaja. Voitko sanoa aamenen tähän? Jeesus Kristus, ristiinnaulittu Jumalan poika, on kaiken synnin voittaja. Halleluja. Ei ole olemassa niin suurta kahletta, mistä sinä et voisi vapautua Jeesuksen Kristuksen verenvoiman kautta. Jeesus ei turhaan kuollut Golgatan ristillä, vaan Raamattu sanoo, vaikka sinun syntisi olisivat veriruskeat,
tulevat ne lumivalkeiksi. Vaikka ne olisivat purppuranpunaiset, tulevat ne villanvalkoiseksi. Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. Ja sielun vihollisella on sellainen strategia. Ensiksi hän houkuttelee syntiin, sitten hän sitoo tuohon järkyttävään kahleeseen ja sen päälle siihen asiaan, mihinkä hän on ihmisen houkutellut, se lätäkkö, mihinkä hän on ihmisen upottanut. Sen jälkeen hän lataa valtavan määrän syyllisyyttä, ahdistusta, pelkoa ja epätoivoa sen päälle. Ja sinä olet täällä tänä iltana ja sinä olet siellä katsomassa tätä lähetystä. Jonain päivänä, kun tämä sieltä TV7 tulee, sinä katsot ja sinä olet täysin epätoivoinen omassa synnissäsi. Mutta Jumalan sana julistaa, että Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. Ja sen tähden ystäväni, joka olet täällä ja ajattelet, että ei minulla ole toivoa syntini kanssa. Olen mennyt jo liian syvälle. Tai ajattelet siellä, että liian monta kertaa minä olen yrittänyt tehdä parannuksen, mutta ei ole onnistunut. Minä julistan sinulle tänä iltana ilosanoman. Se ilosanoma on se, että Jeesuksen veri puhdistaa. Jeesuksen veri vapauttaa. Niin, että ne kahleet, se ahdistus, joka sydämessäsi on, sinä pääset siitä vapauteen ja voit olla niin kuin taivaan lintu ja iloita siitä, että veri on sinut puhdistanut. Jeesus Kristus, ristiinnaulittu Jumalan poika, on synnin voittaja. Halleluja. Ajattelepa täällä lavalla monenkaltaisia ihmisiä. Täällä on entinen jengijohtaja Timo Närhi, nuorisojengiläinen, joka tuli uskoon. Täällä on nuori kapinallinen maailmanmatkaaja Juha Ketola, joka tuli uskoon ja vapautui. Täällä on SM-tason jääkiekkoilija Martti Kallionpää, joka tuli uskoon ja antoi elämänsä Jeesukselle, Kristukselle ja julistaa tänään evankeliumin sanomaa. Me olemme tänään kuulleet pastori Markku Tuppuraista, joka siellä vankielämän kuvioissa oli, mutta tuli tilanne, missä hän sai antaa elämänsä Jeesukselle, Kristukselle ja synnin kahle murtui. Me saarnaamme ristiinnaulittua Kristusta. Ja vaikka olisit kuinka syvässä kuopassa, nouse sieltä kuopastasi Jeesuksen nimessä. Nouse vapauteen Jeesuksen nimessä. Ja tänä iltana sinua kutsutaan. Kun kutsu kuuluu tehdä päätös seurata Jeesusta tänä iltana, älä epäröi. Mistä sinäkään sen tiedät? Onko sinulla huomista päivää? Jumala ei ole luvannut meille huomista päivää, vaan nyt on otollinen hetki. Nyt on pelastuksen päivä, sanoo Jumalan sana. Tänään on armon päivä. Tänään on armon päivä ja tänään tämä armon kutsu kuuluu sinulle. Anna Jumalan sovittaa itsesi Jeesuksen Kristuksen kautta. Miksi palaisit takaisin maailman teille? Miksi palaisit takaisin siihen vanhaan kuralätäkköön, kun tänä iltana Jeesus voi antaa sinulle parempaa? Täällä on romanimiehiä, romaninaisia. Minä esitän Jumalan puolesta sinulle kutsun. Sinä olet täällä katselemassa. Jeesus haluaa kutsua Suomen romanikansaa pelastukseen ja parannukseen. Hän haluaa vapauttaa sinut synnistä. Ja minä olen kuullut valtavia uutisia, että eri puolilla täällä Pohjanmaatakin, eri paikkakunnilla on alkanut romaaniherätyksiä syttymään. Ja tänä iltana minä kutsun Jeesuksen puolesta joka ikistä romaniheimon edustajaa. Tee parannus! Anna Jeesuksen vapauttaa sinut, anna Jeesuksen puhdistaa sinut tänä iltana. Halleluja! Jeesus on synnin voittaja. On toinen ulottuvuus tässä ristin evankeliumissa ja se on se, että Jeesus Kristus on saatanan vallan voittaja ja kukistaja. Hän on voittanut jo sielun vihollisen vallan. Hän on kuningasten kuningas ja hän on herrojen Herra.
Raamatussa meille kerrotaan Ilmestyskirjassa, kuinka siellä sanoma kaikuu. He ovat voittaneet hänet, sielun vihollisen, lohikäärmeen. Minkä kautta? Karitsan veren kautta. Siinä on voiton lääke meille tänäkin päivänä. Jeesus Kristus on sielun vihollisen voittaja. Raamattu sanoo meille, varas, eli sielun vihollinen, paholainen, ei tule muuta kuin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Mutta Jeesus on tullut antamaan elämän, yltäkylläisen elämän. Meillä on aina sellainen tendenssi jossakin päin, että ajatellaan, että paholainen on tosi suuri. Minua siunasi yksi ajatus, huomaa. Kun me ylistämme Jeesusta, kun me palvomme Jeesusta, kun meidän elämämme keskipisteenä on Jeesus Kristus, paholaisella ei ole mitään osaa, eikä mitään arpaa sinun elämääsi. Kun sinä vaellat Jeesuksen veren alla, paholainen ei pääse, vaikka kuinka yrittäisi tuon veren läpi. Pidä vaan huoli siitä, että olet tuon veren alla. Pidä vaan huoli siitä, että olet tuon veren alla. Ja silloin, niin kuin pastori Timo on sanonut, minä nuorena muistan, kun eräällä nuorisopäivällä Timo Närhi julisti. Paholaiselta on kynnet leikattu. Eikö ole valtava totuus? Se käy ympäri kuin kiljuva jalopeura, mutta se käy vain ympäri. Ei pääse sisään, ei pääse koskettamaan. Kynnet on leikattu Jeesuksen verisaksilla. Halleluja! Jeesuksen veressä on voima. Sielun vihollinen on aseettomassa palveluksessa. Hän riisui, tämäkin oli muuten pastori Timolta lainattu. Sieltä tulee viisaus sieltä osastolta. Sielun vihollinen palvelee Jumalan lasta kohtaan asettomassa palveluksessa. Hän pommittaa sinun ajatuksiasi, pommittaa mieltäsi, mutta kun olit karitsan veren alle kätketty, ei ole aseita sinua voittaa. Sinä vaellat voitto saatossa Kristuksessa. Me ylistämme Jeesusta ja me julistamme evankeliumin sanomaa ja me olemme enemmän kuin voittajia. Halleluja! Ja vaikka kyynel joskus vierii, vaikka joskus on vaikeaa, vaikka taistelut tulevat ja niin kuin pastori Gustavo puhui, joskus masentaa, joskus on surullinen mieli. Ei sillä ole mitään tekemistä sen kanssa, ettetkö siitä huolimatta surullisenakin, masentuneenakin, kyyneleisenäkin olisi voitto saatossa Kristuksessa. Katsos, kun tämä ei ole tunneasia eikä olosuhdeasia. Halleluja. Vaikka Jumalan lapsena sinulla olisi naula päässä, niin sinä siitäkin huolimatta vaellat voitto saatossa Kristuksessa. Ristiin naulittu Jumalan poika on saatanan vallan voittaja. Jälleen kerran pastori Timoa lainaan. Eilen keskustelimme. Vai oliko se keskiviikkona tai torstaina? Menimme Timon kanssa oikein syvällisille alueille. Söimme suklaata tuolla pastori Martin toimistossa. Ja aloimme keskustella syvällistä hengen oppia. Ja Timo kertoi sellaisesta kampanja-evankelioinnin grand old manista kuin T.L. Osborne. Ja hän kertoi, että kun hän oli pari vuotta sitten ennen taivaaseen lähtöänsä, hän oli tuolla Ruotsissa suuressa konferenssissa puhumassa. Hän oli silloin jo pitkän matkaa yli 80-vuotias Jumalan palvelija, paljon nähnyt, paljon kokenut. Ja hän kertoi näin. Hyvä Jumalan kansa, kun minä astun huoneeseen Jumalan palvelijana, niin paholainen karkuun. Ja huomaan nyt, Savolaisosasto miettii, että oho, mitäs pullistelua tämä on? Mutta tiedätkö, kun me olemme Kristukseen kätkettyjä, ei piru sinua pelkää, mutta Jeesusta sinussa hän pelkää. Kristus sinussa, kirkkauden toivo. Kristus minussa, kirkkauden toivo. Hallelujaa. Kun sinä astut huoneeseen, niin pahat henget pakenevat.
Kun sinä astut Kristukseen kätkettynä elämän olosuhteisiin, niin vihollinen lähtee luikkimaan karkuun, kun vaellat lähellä Jeesusta. Halleluja. Jeesus Kristus ristiinnaulittu on sielun vihollisen vallan voittaja. 3. alue. Jeesus Kristus, ristiinnaulittu Jumalan poika, on sairauden vallan voittaja. Voitko sanoa tähän aamenen? Tänäkin iltana tässä salissa on paljon kipua, on paljon kärsimystä ja on paljon sairautta. Ja rakas ystäväni, joka olet täällä kivun ja sairauden ja kärsimyksen kanssa, Jumala rakastaa sinua. Jeesus rakastaa sinua. Hän rakastaa kärsiviä, hän rakastaa sairaita, hän rakastaa niille, joilla on kipu sydämessä, kipu kehossa, kipu mielessä. Ja Jeesus on tullut vapauttamaan meidät paholaisen teoista, olipa se minkä kaltaista sektoria ja minkä kaltaista aluetta tahansa. Ja kun me katselemme tätä ilmoitettua Jumalan sanaa, pyhää Raamattua, kun Jeesus vaelsi täällä lihansa päivinä, niin Jeesuksen ympärillä aina tapahtui. Ja eräs Raamatun tutkija on sanonut, kun me katselemme evankeliumia, niin näyttää siltä, että Jeesus oli A, joko menossa parantamaan jotakuta, B, joko hän oli sitten parantamassa sillä hetkellä jotakuta, tai C, hän oli tulossa parantamasta jotakuta. Mietipä tätä suurta totuutta. Kun katselet evankeliumikirjoja avoimin silmin, sinä huomaat sen, että siellä ei kulje ylväs, ylimielinen, korskea vapahtaja, joka leijailee ihmiselämän ulkopuolella, vaan siellä on vapahtaja, jolla oli hihat kääritty. Ja hän meni sinne ihmisen hädän ja kärsimyksen keskelle. Ja hän kosketti. Ja vapaus koitti. Tämä Jeesus kosketti ja parantuminen koitti. Spitaalinen mies tulee. Jeesus, jos sinä tahdot, sinä voit minut puhdistaa. Saastainen vaiva oli hänellä. Ja Jeesus sanoo, minä tahdon, puhdistu. Minä tahdon, puhdistu. Ikään kuin minä rakastan sinua, puhdistu. Sokea Bartimeus huutaa siellä kadun kulmassa. Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Ja opetuslapset yrittävät hiljentää. Mutta mitä tapahtuu Jeesukselle? Hän kuulee kärsivän avun huudon. Ja hän pysähtyy, hän ei kulje ohitse. Hän sanoi, tuokaa minut tänne. Ja niin Bartimeus tuodaan Jeesuksen luokse. Ja vain sana Jeesukselta. Ja sokeus väistyy. Ystäväni, sinä, joka olet täällä tänä iltana, me rukoilemme tänään Jeesuksen nimessä sairasten puolesta, koska Jeesus on sairauden voittaja. Hän on sairauden voittaja. Hän on Herra sinun parantajasi tänäkin päivänä. Halleluja. Ja kiitos Jumalalle, eräänä päivänä päivä koittaa, että me menemme sinne taivaaseen. Ei siellä ole sinulla kuule suolistovaivoja. Ei siellä lonkkaa kolota. Ei siellä ole psoriaasista. Ei siellä ole syöpää. Ei siellä ole kasvaimia. Ei siellä ole aivohalvausta. Ja jo tässä ajassa Jumalan pyhä henki välittää tätä taivasta maan päälle. Niin, että jo tässä ajassa me saamme kokea, että meitä parannetaan meidän sairauksistamme Jeesuksen nimessä ja veressä. Halleluja. Psoriasis parane Jeesuksen nimessä. Reumatismi, kipu parane Jeesuksen nimessä ja veressä. Struuma, tule terveeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Jeesus, me kiitämme, että sinun kirkkaudessasi on terveys. Jeesus, me kiitämme, että sinun kirkkaudessasi on terveys. Tulen kaiken kaltaisia ihosairauksia vastaan Jeesuksen nimessä. Olipa nyt kysymyksessä psoriaasis tai jotkut muut, märkä rupi, paha akne,
mitä tahansa muita ihottumia, ihosairauksia, allergioita, jotka saavat ihon reagoimaan erityyppisellä kutiavilla tai märkivillä vaivoilla. Jeesuksen nimessä ihosairaudet tulkaa terveeksi nyt. Ja Pyhän Hengen parantava voitelu päästä varpaisiin nyt. Kiitos Jeesus. Jeesus on sairauden voittaja. Ja minä haluan sanoa sinulle, sinä joka sairastat, niin älä ajattele tänä iltana näin, että en minä kumminkaan parane. Onhan tässä rukoiltu, mitä sitä nyt rukoilen, kun en minä kumminkaan parane. Minä haluan antaa sinulle kehoituksen sanan. Tänään kun meillä on rukouspalvelu, tule tänne, anna Jumalan palvelijoiden ja palvelijattarien Jeesuksen nimessä rukoilla sinun puolestasi. Ja tiedätkö, voipi olla näin, että Jeesus sinut parantaa. Ja sitten jos et parane, niin sinä tulet kuitenkin siunatuksi. Eikö näin? Olet aina saajan puolella. Minusta on aina mukava olla rukouspalvelussa. Vaikka en tuntisi mitään, niin ainakin tuntuu siltä, että edes joku välittää. Vähän taputtaa otsalle. Se on myönteinen ja hyvä asia. Jumala toimii, Jumala liikkuu. Mutta 4. Jeesus Kristus on kuoleman voittaja. Halleluja. Vihollisena viimeisistä kukistetaan kuolema. Sielun vihollinen pitää ihmisiä orjuudessaan pelon kautta. Ja monia pelottaa kuolema. Monia pelottaa se, että mitä on ajan rajan tuolla puolella. Mutta Jumalan lapselle kuolema ei ole pelon paikka, vaan on kysymys siitä, että me siirrymme tästä ajasta iankaikkisuuteen. Meidän henki-ihmisemme jatkaa elämistä Jumalan yhteydessä. Huomaa, iankaikkinen elämä virtaa jo sinun sisuksissasi nyt, jos sinä olet Jumalan lapsi. Savikotelo vain rupsahtaa. Savikotelo vain kuopataan. Savikotelo vain alkaa kasvamaan koiran putkea. Mutta sinä liitelet tuolla yläilmoissa Jumalan taivaissa. Halleluja. Ja sinä päivänä, kun me kuolemme ja meidät kuopataan, me siirrymme Herran yhteyteen ylistämään ja palvomaan Jeesusta. Halleluja. Uskomme muuttuu näkemiseksi. Miksi? Koska Jeesus Kristus on kuoleman voittaja. Hän on kuoleman voittaja, koska hän itse esikoisena kuoloon nukkuneista nousi ylös kuolleista. Ja ystäväni, sen tähden tänäkin iltana jokainen pelastuva, jokainen parantuva, jokainen henkilö, joka täyttyy Pyhällä Hengellä tai kokee jonkunlaisen voimavaikutuksen, vaikka nyt oikea jalka tutisee. Kaiken kaltaiset voimavaikutukset ovat todiste siitä, että Jeesus Kristus voitti kuoleman ja hän nousi kalliohaudasta ja hän astui ylös taivaaseen Isän oikealle puolelle ja Isä lähetti Pyhän Hengen alas. Ja sen tähden Pyhän Hengen toiminta tänään todistaa, Jeesus elää, hän on noussut kuolleista ja koska hän nousi kuolleista, et sinäkään tänne märkäne. Siis kroppa märkänee, kyllä. Mutta sinä menet taivaan kirkkauteen Jeesuksen veren kautta. Jeesus on kuoleman voittaja. Mutta tässä on se toinen puoli. Jos et ole Jeesuksen oma, jos et kuulu Jeesukselle ja sydämesi on synnissä, kaikki eivät pääse taivaaseen. Kaikki eivät pääse Jumalan kirkkauteen. Mutta Jumala valmisti Jeesuksessa pelastuksen niin, että jokaisella olisi mahdollisuus pelastua ja päästä taivaaseen. Raamattu sanoo, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. On olemassa iankaikkinen kadotus. On olemassa iankaikkinen helvetti. Mutta Jeesus Kristus vapauttaa kadotuksen kuiluista ja helvetin tulesta, jos annat sydämesi hänelle ja annat Jeesuksen pelastaa itsesi ja puhdistaa sydämesi hänen verellänsä. Tämä on ilosanoma. Jeesus on voittaja. Halleluja. Jeesus on herrojen Herra ja kuningasten kuningas. Jeesus
on synnin voittaja. Jeesus on saatanan vallan voittaja. Jeesus on sairauden voittaja. Ja Jeesus, kiitos Jumalalle, on kuoleman voittaja. Halleluja. Ja me olemme nyt julistaneet tämän evankeliumin ilosanoman. Jeesus. Olemme saarnanneet vain ja ainoastaan Jeesusta. Ristiin naulittua, joka Golgatan ristin puulla vuodatti verensä joka ikisen ihmisen tähden. Ristiin naulittua Jumalan poikaa, joka naulittiin Golgatan kummulla ristin puuhun, niin että hänen verensä kautta sinä voisit kokea syntien anteeksi saamisen, vapauden pelosta, parantumisen sairauksista ja eräänä päivänä päästä Jumalan taivaaseen. Ja nytten ystävät, me käymme rukoilemaan. Raamattu sanoo meille näin. He lähtivät ja saarnasivat. Ja Herra vahvisti sanansa sitä seuraavien merkkien kautta. Me olemme nyt tehneet oman tehtävämme, olemme saarnanneet Kristusta. Ja nyt me pyydämme Pyhää Henkeä. Pyydämme Jumalan Pyhää Henkeä astumaan alas. Hän on täällä. Pyydämme häntä tulemaan ja vahvistamaan Kristussanoman. Pelastaen ihmisiä, vapauttaen, parantaen, täyttäen Pyhällä Hengellä ja uudistaen. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Pyydän, että kaikki täällä areenalla olevat ystävät, siellä kahviossa olevat, parvella olevat, täällä alakerrassa, eteisessä olevat. Pyydän, että kaikki hiljennämme nyt sydämemme. Emme keskustele, vaan etenemme nyt siihen tilanteeseen, jossa Pyhä Jumala kutsuu syntistä pelastukseen. Me olemme nyt Pyhän Jumalan kasvojen edessä. Ja tässä hetkessä sinun sydämestäsi käydään taistelua. Tässä hetkessä päätösvalta on sinulla. Sinä ystäväni olet täällä ja tiedät, että Jeesus ei asu sydämessäsi. Tiedät, että syntejäsi ei ole annettu anteeksi. Ainoastaan sinä voit estää sen, että Jeesus ei pelastaisi sinua. Mutta myöskin ainoastaan sinä voit sanoa Jeesukselle, avaan sydämeni oven. Tule sydämeeni asumaan, pelasta minut, anna syntini anteeksi. Tänään on pelastuksen päivä sinulla. Kun täällä kaikki uskovat rukoilevat tässä salissa. Pyydän uskovat, laittakaa silmänne kiinni. Kaikki täällä olevat silmänne kiinni. Ja pyydän, että uskovat ystävät rukoilkaa niin kuin vaan rukoilla voitte nyt. Uskovat rukoilkaa sitä, että Jumalan Pyhä Henki laskeutuu niiden päälle, jotka eivät Kristusta vielä tunne. Ja antaa aidon synnin tunnon, antaa aidon uskon, kaipauksen ja janon. Että minä tahdon tehdä tänään päätöksen. Ja kun kohta minun täytyy nostaa käsi ylös päätökseni merkiksi, niin rukoile sitä, että nämä ystävät saavat voiman, rohkeuden, tahdon päätöksen perusteella nostaa kätensä merkiksi, että Jeesus, täällä minä olen, pelasta minut, anna syntini anteeksi. Ja hetken kuluttua minä kysyn, jos sinä olet täällä tänä iltana ja tahdot vastaanottaa syntien anteeksi annon Jeesuksessa Kristuksessa, jos sinä tahdot tänä iltana tehdä täyttä totta Jumalan kanssa ja pyytää Jeesuksen elämääsi pelastajaksi ja vapahtajaksi, niin kuuntele tarkoin. Kun kaikki muut ovat täällä silmät kiinni, sinä, joka teet päätöksen seurata Jeesusta, hetken kuluttua, nosta sinä kätesi korkealle. Älä vielä, mutta hetken kuluttua, nosta kätesi korkealle. Vilkuta minulle vaikka vähän sieltä sitten. Ja avaa sinä silmäsi ja katso minun niin kauan, että huomaat sen, että minä osoitan täältä lavalta sinua ja sanon, että huomaan sinut tai jotain vastaavaa. En pyydä sinua yksin tulemaan tänne salin etuosaan. Mutta sen jälkeen, kun olen huomannut sinut, laske kätesi alas. Ja pastori Martin johdolla me tulemme rukoilemaan pelastusrukouksen.
Ja sitten kohta sen jälkeen, kun meillä on yleinen alttarikutsu kaikille, tule sinä yhdessä toisten kanssa ja pyydä, että Jumalan palvelijat ja palvelijattaret rukoilevat vielä, siunaavat sinua, että vahvistut uskossasi. Ja nyt, kun Jumalan kanssa rukoilee, kaikkien silmät on kiinni. Onko täällä joku, joka tarvitsee pelastusta ja tahdot tänä iltana antaa elämäsi Jeesukselle Kristukselle? Jos olet täällä, nosta kätesi ylös nyt Jeesuksen nimessä. Nosta kätesi ylös nyt Jeesuksen nimessä ja pidä kättäsi korkealla ylhäällä niin kauan, että huomaan sinut. Jeesus näkee sinun kätesi siellä. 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 Hän näkee sinun kätesi siellä. Hän näkee sinun kätesi siellä takana. Hän näkee sinun kätesi siellä ihan takana. Hän näkee sinun kätesi siellä. Hän näkee sinun kätesi ja sinun kätesi Jeesuksen nimessä. Hän näkee sinun kätesi siinä. Onko siellä takana ihmisiä, jotka tarvitsette pelastusta? Nostakaa käsi ylös, vilkuttakaa vähän. Täältä näkyy vähän huonosti. Onko vielä? Jeesus näkee sinun kätesi siinä. Jeesus näkee siellä takana sinun kätesi. Hän pelastaa sinut tänään. Onko vielä siellä kauempana ystäviä, jotka tarvitsette pelastusta? Vilkuta, hän näkee sun kätesi siinä. Hän näkee sinun kätesi siinä. Missä olet? Sinua odotetaan. Taivas kutsuu. Jeesus kutsuu sinua. Anna minun pelastaa sinut. Anna minun antaa sinulle synnit anteeksi. Onko siellä parvella ystäviä, jotka tarvitsette pelastusta? Tahdot vastaanottaa Jeesuksen tänä iltana. Nosta kätesi ylös Jumalan puoleen tahtosi merkiksi. Onko siellä eteisen alueella joku ystävä, joka tahdot tehdä päätöksen seurata Jeesusta? Vielä hetken aikaa odotan. Jos en ole jotakin nähnyt, niin vilkuta sieltä, että varmasti näin. Jeesus näkee siellä sinun kätesi. Onko vielä joku? Täältä lavalta katsottuna oikealla puolella. Siellä takana Jeesus näkee sinun kätesi. Täältä lavalta katsottuna oikealla puolella. Onko täällä ystäviä, jotka haluatte tänä iltana tehdä parannuksen ja tulla Jeesuksen luokse? Jeesus. Pastori Martti tulee johdattamaan meidät pelastusrukoukseen ja pastori Martti johdattaa edeltä ja me seurakuntana tuemme nyt näitä tänä iltana uskon ratkaisun tekeviä ystäviä ja rukoilemme yhdessä heidän kanssaan ääneen tämän rukouksen. Rakas taivaallinen Isä. Rakas taivaallinen Isä. Kiitos sanomasta, jonka tänään olen kuullut. Kiitos sanomasta, jonka olen tänään kuullut. Kiitos, että sain nostaa käteni merkiksi sinulle. Kiitos, että sain nostaa käteni merkiksi sinulle. Kiitos, että annat kaikki minun syntini anteeksi. Kiitos, että annat minulle kaikki minun syntini anteeksi. Ja verelläsi puhdistat minun sydämeni. Ja verelläsi puhdistat minun sydämeni. Kiitos uudesta elämästä. Kiitos uudesta elämästä. Kiitos, että saan uudesti syntyä. Kiitos, että saan uudesti syntyä. Kiitos, että johdat minun elämääni. Kiitos, että johdat minun elämääni. Kiitos, että entinen on mennyt. Kiitos, että entinen on mennyt. Ja uusi on sijaan tullut. Ja uusi on sijaan tullut. Kiitos, että saan olla Jumalan lapsi tästä illasta alkaen. Kiitos, että saan olla Jumalan lapsi tästä illasta alkaen. Ja olen matkalla taivaaseen. Ja olen matkalla taivaaseen. Kiitän sinua, Jeesus. Kiitän sinua, Jeesus. Kiitos armosta. Kiitos armosta. Kiitos voimastasi tulla Jumalan lapseksi. Kiitos voimastasi tulla Jumalan lapseksi. Kiitos, että johdatat minun elämääni. Kiitos, että johdatat minun elämääni. Tästä päivästä alkaen. Tästä päivästä alkaen. Aina taivaaseen saakka. Aina taivaaseen saakka. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Amen. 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 Halleluja. Annetaan aplodit Jeesukselle Kristukselle. Halleluja!
Taivaassa on suuri ilo. Enkelit iloitsee, kun yksi syntinen on tehnyt parannuksen. Taivaassa on pyhät hulinat käynnissä, niin kuin joku sanoisi. Pyhät hulinat. Sinä, joka annoit tänä iltana elämäsi Jeesukselle, tule vielä kohta tänne alttarille rukoiltavaksi muiden kanssa. Mutta muutama tärkeä asia. Numero 1. Ala joka päivä rukoilla. Puhu Jeesukselle, puhu Jumalalle Jeesuksen nimessä. Ala rukoilla päivittäin. 2. Ala lukea Raamattua. Aloita vaikka Markuksen evankeliumista, Uudesta testamentista. Ja ammenna itseesi Jumalan sanaa, se vahvistaa sinua. 3. Etsi itsellesi seurakunta, joka opettaa Jumalan sanaa ja rakastaa sinua. Ja 4. Kerro jo tänään jollekin, että sinä uskot Jeesukseen Kristukseen. Kerro jo tänään, tunnusta tänään uskosi huulillasi jollekin. Älä sano näin, että minä siellä areenalla heittäydyin uskonnolliseksi. Vaan sano ihan raakasti jollekin, että annoin elämäni Jeesukselle areenalla. Uskon nyt Jeesukseen, tai sano vaikka, että nyt minusta on tullut uskovainen. Sano niin, että kirpasee. Tunnusta uskosi jollekin ja näin sinä pääset eteenpäin tässä uskon elämässä. Kiitos Jeesus. Noustaanko vaikka kaikki ylös tässä?